games. Woo!
Thank you. Rock and roll. Rock and roll. Rock and roll. A little chance, but a missile ain't no plan. Come down to Happy Land, hey, oh hey. Well, rock it to the sky, such a rock and hop. Bump into the show, hey, rock the bunny hop. Ooh, ooh. Well, she danced to the score, oh, that's to the mo. She danced to the score, oh, she the rock and roll in my Dallas. Suomessa on vain yksi Remu Aaltonen, ja hän on tänään täällä kanssamme katsomassa omaa ja bändinsä suoritusta tuolla tukholmalaisyleisön edessä. Kitaristi Albert Järvinen oli tämän konsertin aikoihin toissa kesänä ensimmäisellä kiertueellaan, kun hän oli pitkän tauon jälkeen palannut vanhaan bändinsä Harry Genseihin. Mitä haluaisit sanoa tuosta keikasta, Remu? Menikö kaikki ihan kohdalleen? No, periaatteessa oli niin kuin ihan oikein siihen nähtynä, että Järvinen oli just tullut meidän bändiin ja sitten tuommoinen mielettömän kova rundi alkoi heti niin kuin pamahti päälle. Ja enimmäkseen on tuollaisia vanhoja biisejä, mitä me soitettiin tuossa. Ja menihän se niin kuin loppujen lopuksi ihan okei. Oliko tähän vanhojen biisien soittamiseen tuossa konsertin, nimittäin kaikki biisit tuntuivat olevan sitä vanhemmanpään materiaalia. Oliko siihen nimenomaan syynä tämä Albertin joo, se pitää tuommoinen juttu pitää ajaa helvetin hitaasti sisään, jos niin katsoo pidemmälle noita juttuja, että ei niin mene sinne sen takia vaan ottaa rahat vekeet. Että siihen tulee semmoinen poveri, että saa ne vanhat jutut tekaksi niin läpikäyty ja sitten niin vasta uusi juttu. No oliko tämä konsertti nyt teidän rundin alku- vai loppupäin keikka? Tämä oli semmoista horjuvaa meininkiä siinä mielessä, että me oltiin kaksi kuukautta oltu rundilla siinä. Ja tämä Stokiksen keikka, mikä oli nyt tuossa Filkalla, niin se oli viimeinen, mikä oli siinä. Että se oli niin kuin ihan niin kuin kohdusta hautaa pohjalta vähän tuo juttu. Väsymystä pikkusen jo mukaan. No, mikä on Hurrikaanisen tämänhetkinen tilanne? A, onko miehistön vaihdoksia tai lisäyksiä odotettavissa bändiin? Ja B, mihin suuntaan Hurrikaanisen musiikki nyt tulee menemään tällä vuosikymmenellä? Ei me mitään erikoisia juttuja niin kuin noista miehiksen vaihdoksia. Me pelataan ihan samalla jengillä kuin tähänkin asti, mutta tuo uusi levy, mitä me lähdetään ensi viikon sunnuntain tekemään tuonne Abban studioon, niin Maija sen Pave tulee niin soittaa tämmöistä kevyttä ekstraa tuommoisia Telstar-juttuja noilla keyboardilla. Ja siitä tulee kokonaisuudessa enemmän kuin LP. Se on aika kova.
musiikillisesti ootteko 80-luvulla mukana? No se menee jo niinku yli, että se ei ole mitään uutta aaltoa, että sitä voi niinku sanoa, että se on superaalto. Mutta se on toivottavasti ihmiset pysyy perässä siinä juonessa. No niin, ja vielä yksi kysymys. Mitä mieltä sä olet noin paljon nähneenä ja tehneenä muusikkona suomalaisen rockmusiikin hajoamista selviin leireihin, jotka vierastavat toisiaan hyvinkin konkreettisesti ja kiihkeästi, kuten nyt korostuneemmin tämä rockabilliporukka ja punkkarit esimerkiksi? Tietenkin se on ihan okei, niin että tota, on kaikenlaisia uusia juttuja. Ihmiset niin yrittää hirveästi hakea itseensä. Ja... Mutta ne on jotenkin niin liian jyrkkiä noille. Pitää kumminkin hyväksyä määrätyt asiat, ettei se niin ajattele vaan, että niin kuin, jos mä oon punkkari, niin mä en niin hyväksy mitään muuta musaa. Et kyllä siinä pitää niin perustaa se juttu ihan muullekin botneille just siinä mielessä, että se musiikki itsenään, pääasia se olisi niin kaikille ihmisille, että se musiikki on niin helvetin hyvää. Mutta ellei ne tunne sitä juttua, niin silloin se on niin paras pitää vaan siitä yhdestä kettingistä kiinni, että tietää olevansa silloin turvassa ilmeisesti. Joo, kiitos Remu ajatuksistasi ja siitä vaan sitten takaisin musiikin pariin. Ja seuraava biisi oli... Mikä se? Mama. Say mama gonna call tonight. Mama gonna be alright. I'm gonna rock your body up and down the street. Hey, baby, give me a beat. Oh, yeah, I turn around. When you see me, I know melody. You can down, down, see. Hey, hey, babe, hear my beat. I've been a hoe. Yeah, I turn around. Get down, turn up. Oh, when you see me, I'm the melody. Am I?
know that you broke my heart when you hurt me so. All the time I still dream of you as you get my love. But still am my only one. Yeah, am my only one. Whoa, oh, my only one. Please come back to me. You can sing it. Why don't you sing it? When my only one. Yeah, am my only one. Whoa, oh, my only one. Yeah. You am my only one. Yeah, am my only one. Whoa, oh, my only one. Please come back to me. Come on. About you.